Tämän luennon aiheena on furimuunnos. Ja keskitytään energiasignaaleihin. Meillä on joku signaali VT, se on ajan signaali ja se on energiasignaali. Joka tarkoittaa sitä, että sen signaalin energia tämä on rajattu ja ei nolla. No, määritellään tota Fourier-muunnos tällaiselle signaalille. Fourier-muunnos. Jos toi pikku V:llä merkittiin ajan signaalia, niin merkitään isolla V:llä Fourier-muunnettua signaalia. Saadaan. Integroidaan tuon ajan signaalin yli kerrottuna e-potenssiin miinus i 2 pi ft. Integroitiin ajan yli. Fourier-muunnos esiintyy myös muissa muodoissa. Jossain tapauksessa meillä esimerkiksi käytetään kulmataajuutta, että jos omega on 2 pi f, niin voidaan määritellä sitten yhtä lailla v omega. Fourier-käänteismuunnos. Se me saadaan, kun eli tuon ajan hetken signaali VT saadaan, kun integroidaan tuon VF yli I 2 pi F T DF. Ja tässä on vain eri merkki kuin tuolla. Ja nyt jos me oltaisiin käytetty tuota kulman taajuutta, niin täällä tulisi silloin, tuolla olisi se V omega, täällä olisi I, e-potenssi I omega, ja DFn paikalle, jos tuosta otetaan derivaatta, niin D omega on samaa kuin 2 pi kertaa DF, jolloin DF on 1 alle 2 pi D omega. Eli tänne tulisi 1 per 2, 2 pi eteen. Ja muitakin tämmöisiä variantteja voisi määritellään nyt Fourier-muunnos paremmissa, mulla olisikin 1 per 4 juuri 2 pi tuolla ja 1 per 4 juuri 2 pi tuolla. Eli näitä eri määritelmiä Fourier-muunnokselle niin löytyy useita, että jos katsoo jotain muunnostaulukoita, niin pitää olla tarkkana, että mikä se määrittely on. Mutta tällä kurssilla me keskitytään tämmöiseen muotoon, missä meillä on aina annettu taajuuden funktiona toi Fourier-muunnos. No, sitten voidaan miettiä, että mitä tämmöinen Fourier-muunnos nyt sitten oikeastaan tarkoittaa. Ja voidaan esimerkiksi, jos mietitään sen kuin Rayleighin energiateoreema. Se sanoo, että jos mulla oli se signaalin energia, joka oli määritelty tuon hetkellisen tehon yli, niin Rayleighin energiateoriassa mä saan sanoa, että signaalin V-energia, joka oli siis tuon hetkellistehon hetkellisteho, jonka yksikkö on joulea per sekuntia. Tuossa integroidaan ajan yli, joka on siis sekuntia, ja jäljelle joulea. Toisaalta, jos me integroidaankin tuon ison VF:n itseisarvon yli, saadaan sama tulos. Se on mitä tuo Rayleighin energiateoreema sanoo. Tämän yksikkö on joulea per hertsi ja tuon yksikkö on hertsiä. Eli Fourier-muunnoksen itseisarvon neliö kertoo meille sen signaalin energiaspektritiheyden. Nyt jos
ja käänteismunoksen lauseketta täällä katsellaan vähän tarkemmin. Sen tapauksessa, kun VT sattuisi olemaan reaalinen. Kuuluu reaalilukujen joukko. Nyt, jos mä katson tämän Fourier-muunnoksen lausetta ja otan siitä kompleksikonjugaatin. Tää oli reaalinen, sinne ei tapahdu mitään, ainoastaan toi merkki tuolla muuttuu. Eli jos mulla signaali oli reaalinen, niin siitä seuraa, että tuo V miinus F on sama kuin V tähti F. Eli sille pätee hermiittinen symmetria. Ja nyt tätä ominaisuutta hyväksikäyttäen osoittautuu, en nyt johda tässä, mutta kirjoitan lausekkeen, että voin esittää tuon käänteismuunnoksen tämmöiseen muotoon. Anteeksi, nollasta äärettömään. 2. Kosini 2 pi f t plus argumenttikulma tuosta vfstä. Eli mitä me tehtiin, me kirjoitettiin toi, että vf on niin itseisarvo e potenssi sen argumenttikulma. Arg vf tuli vähän töhrä. Okei, ja tämä integroitiin taajuuden yli. Eli nähdään, että tässä signaali voidaan esittää nyt äärettömänä määränä eri taajuisia sinimuotoisia komponentteja, joilla on siis taajuus vaihtelee ja vaihekulma vaihtelee. Eli mikä hyvänsä pulssivänkyrä voidaan mieltää, että se koostuu eri taajuuskomponenteista, ja ajatellaan, mikä, jos mulla on sinimuotoinen signaali, mikä sen signaalin teho on, niin sehän saatiin, kun eli jos mulla on joku A kosini omega T, tämmöisen signaalin teho P on puol A toiseen. Eli tässä nähdään, että tällä on teho 2 kertaa VF toiseen jokaisella taajuudella. Ja voidaan katsoa nyt sitten, jos mulla on annettu joku aikatason pulssi, tässä esimerkiksi kanttipulssi. Tässä mun kanttipulssini alkaa ajanhetkellä miinus 0,5 ja jatkuu ajanhetkelle 0,5, eli sen pituus on 1 sekunti ja sen amplitudi on vaikka 1 voltti. Ja jos tämä pulssivänkyrä nyt on se, mitä tämä VT menisi sisään nyt tänne yhden ohmin vastukseen, niin tämä teho, mikä tässä kuluisi, olisi nyt sitten periaatteessa se hetkellisteho on se VT toiseen, ja kun siitä integroidaan yli, saadaan sen pulssin energia. Ja tässä tapauksessa täällä on pituus on 1 sekunti ja amplitudi on 1, eli 1 toiseen kertaa 1. Eli sillä on energiaa 1 joule. Nyt jos mä tämän Fourierin muunnan ja katson sitä Fourierin muunnoksen itseisarvon neljättä, eli tämä on VF toiseen, tämä on sen energiaspektritiheys, sen yksikkö täällä on joule per hertsi. Ja se kertoo nyt, että kuinka paljon energiaa kullakin taajuuskomponentilla siinä signaalissa on. Eli se signaali me voitiin, tai ajan pulssivänkyrä, voidaan mieltää, että se koostuu suuresta joukosta eri taajuisia sinimuotoisia komponentteja, sen koko pulssin energia on jakautunut taajuuksille sitten tämän energiaspektritiheyden mukaisesti. Ja tosiaan sen yksikkö on
jouleja per hertsi. Eli se on fyysinen tulkinta sille Fourier-muunnokselle. Ja tämä siis oli energiasignaalien tapauksessa, ja itse asiassa osoittautuu, että me voidaan myös tehosignaalien tapauksessa niin laskea Fourier-muunnos, mutta siitä ollaan toisella luonnolla.